Mitä mä teen? Anteeksi, tunkin jumala. Nyt on voi jumala. Mä rakastan tommoita. Nyt sota. Oh! Mä läpäsin sen. Holy shit. Siis tän session eka yritys 30 videoihin. Holy shit. Ei kai taas. Oh my god, holy shit. Tää on oikeesti niin outoa. Niin muuten onkin. Siis oikeesti. Mä tunsin mun... siis mun vitun... Mikä se on? Mun rinnan vasen puoli, se missä mun sydän on. Siis mä vaan tunnen, se pumppaa ihan vitun kovaa. Mun rinnan oikea puoli on ihan vitun kuuma. Mua sattuu, kun siinä on niin kuuma yhtäkkiä. Siis oikeesti. Holy fuck. Mä oon parempi kuin Lenni nykyään.